Kovin on hiljasta. Kovin on jo hiljasta, että nyt vois ottaa. Oho, mikähän tohon on osu. Ilmanputsari on räpähtänyt auki. Siihen on joku astunut päälle, voi vittu. No. Voi helvetti. Joo, siihen on joku. Täytyy jousi laittaa uusi. Joopa. Sähän täällä kaikki ihmeiset on. Ei muuta kuin linnut laulaa. Siinä on kaikki. Tuossa on Jusapen transporteri kyllä jo. Toimistossa on ovi auki. Olisikohan siellä kettä? No, jos ei ketään löydy, niin minä otan moottorin kyytiin ja lähden Hämeen perälle. Ihan mielenkiinnosta täytyy katsoa, minkä muista jälkeen Tesla käämi jätti. Koetaan se Jussin auto. En ole kyllä varma. Ei siinä nyt mitään palojälkiä, mutta huima kokemus se oli olla tuolla sisällä. Ja ei se mikään ihme ole, jos siitä stereot kärähti, kun se tuohon antenninkin on vetänyt vähän kipinään. Joo. No, tämmöstä se on. Kyllä se vaikuttaa siltä, että en tiedä, missä kaupoilla on ihmiset käymässä. Hiljasta on. Ei ole täällä käkettä. Kohan täällä ei täälläkään. Ei oo ketään, ei. Joo. Hiljainen on paukeareena. Jaa, siellä on räksän pesä tuolla ylhäällä. No, nyt on vähän rauhallisempaa pesiä. Joo, mut kyllä se nyt vaan on sillä, että minä otan moottorin kyytiin ja lähden kotia kohti. Oli hieno paukepäivät. Ei voi muuta sanoa, että kaikille kiitos. Kaikille kiitos, ketkä kävitte juttu sillä ja tunnistitte. Ensi vuonna uudestaan, jos ollaan hengissä. Mutta. Siinä on konevasara.
Mutta juu, ei tässä sen ihmeempää. Niin, ensi vuonna jatketaan näihin kuviin. Moikka!